Tietokantojen perusteet kurssin tehtävässä 2 pitää suunnitella tietokanta sekä toteuttaa siihen ohjelmointirajapinta. Koska en voi antaa kurssin tehtävään suoraan valmiita vastauksia, käytän opetusmenetelmänä kuvitteellista tehtävää, joka edellyttää täysin samoja taitoja kuin todellinenkin tehtävä. Kuvitteellinen tehtävä on esitelty ensimmäisessä ohjevideossa. Jos et ole katsonut sitä vielä, katso se ensin. Tässä vaiheessa oletetaan, että taulut on luotu ja niihin on toteutettu funktiot, jotka lisäävät niihin tietoja. Nämä tehtiin 2 edellisessä videossa. Seuraavaksi pitää toteuttaa funktioita, jotka hakevat tietokannasta tietoja. Ensimmäinen kysely hakee tietyn kahvilan tuotelistauksen aakkosjärjestyksessä. Tutkitaanpa tietokantakaaviota. Tarvitaan kahvilat, eli cafes, ja tuotteet, eli products. Jotta näiden välille saadaan liitos, täytyy kulkea listings-taulun kautta. Kyselyssä tarvitaan siis taulut cafes, products ja listings. Liitos muodostetaan ensin kahvilasta listaukseen ja sitten tuotteista listaukseen. Koska yhtäsuuruusmerkkiä ja operaatio ovat molemmat vaihdannaisia, lauseet voi kirjoittaa myös eri järjestyksessä. Haetut tiedot ovat tuotteen nimi sekä myyntihinta, eli name ja sales price. Tietojoukko pitää rajata, eli tehdä restriktio kahvilan nimen mukaan. Lisätään siis and-lause, jossa kahvilan nimeä verrataan funktion parametriin. Funktion parametria esittää tässä kysymysmerkki. Lopuksi tietojoukko pitää lajitella työntekijän nimen mukaan. Sitten kysely pitää vain suorittaa. Siihen käytetään db.execute-metodia. Kyselyyn syötetään funktion parametrinä saatu kahvilan nimi. Tulosjoukosta poimitaan kaikki rivit, joten käytetään fetch all-funktiota. Tulosjoukko tallennetaan res-nimiseen muuttujaan. Lopuksi res-muuttujan arvo palautetaan. Seuraava funktio hakee tietyn kahvilan työntekijät aakkosjärjestyksessä. Tutkitaanpa tietokantakaaviota. Tarvitaan kahvilat, eli cafes, ja työntekijät, eli employees. Jotta näiden välille saadaan liitos, täytyy kulkea employment-taulun kautta. Kyselyssä tarvitaan siis taulut cafes, employees ja employments. Liitos muodostetaan ensin kahvilasta työsopimukseen ja sitten työsopimuksesta työntekijään. Koska yhtäsuuruusmerkki ja operaatio ovat vaihdannaisia, lauseet voi kirjoittaa myös eri järjestyksessä. Haettu tieto on työntekijän nimi, eli e.name. Tietojoukko pitää rajata, eli tehdä restriktio kahvilan nimen mukaan. Lisätään siis and-lause, jossa kahvilan nimeä verrataan funktion parametriin. Funktion parametria esittää tässä kysymysmerkki. Lopuksi tietojoukko pitää lajitella työntekijän nimen mukaan. Sitten kysely pitää vain suorittaa. Siihen käytetään db.execute-metodia. Kyselyyn syötetään funktion parametrinä saatu kahvilan nimi. Tulosjoukosta poimitaan kaikki rivit, joten käytetään fetch all-funktiota. Tulosjoukko tallennetaan res-nimiseen muuttujaan. Lopuksi res-muuttujan arvo palautetaan. Nyt tässä on kuitenkin ongelma. Funktion haluttu paluarvo on lista merkkijonoista. Tämä funktio kuitenkin palauttaa listan riveistä. Vaikka riveillä onkin tässä tapauksessa vain yksi arvo, kyseessä on silti lista riveistä eikä lista merkkijonoista. Tähän ongelmaan törmättiin aikaisemmin jo tehtävässä 1. Tällöin riitti poimia funktion paluarvosta ensimmäinen alkio lisäämällä res-sanan perään hakasulku, nolla ja hakasulku. Nyt kuitenkin, mikäli tekisimme näin, funktio palauttaisi vain ensimmäisen tulosrivin. Tätä ongelmaa ei ole mahdollista ratkaista ilman, että kirjoitetaan hieman Python-koodia. Asian voi hoitaa niin, että tehdään apulista, johon lisätään silmukassa jokaiselta riviltä ensimmäinen arvo, ja palautetaan tämä apulista. Tyylikkäämpi, vaihtoehtoinen tapa on käyttää Python-kielen rakennetta nimeltä list comprehension, jolla koodi muuttuu lyhyemmäksi eikä erillistä muuttujaa apulistalle tarvita. Kumpi tahansa menettely käy tällä kurssilla. Nyt funktio palauttaa oikean arvon. Seuraavassa funktiossa tehtävänä on määrittää tiettynä vuonna perustettujen kahviloiden vanhimman voimassa olevan työsuhteen alkamisajankohta. Tutkitaanpa taas tietokantakaaviota. Tarvitsemme kahvilat, eli cafes. Lisäksi tarvitsemme työsuhteet, eli employments. Koska näiden taulujen välille on mahdollista tehdä suora liitos, muita tauluja ei tarvita.
Kysely siis alkaa Select-sanalla, kuten aina. Kyselyyn poimitaan taulut Cafes sekä Employments. Niiden välille muodostetaan liitos Where-lauseella. Seuraavaksi kahvilat pitää rajata perustamisvuoden mukaan. Tutkitaanpa hetkeksi tietokannan sisältöä. Avaan SQLite-tulkin terminaali-ikkunassa. Tämä tapahtuu kirjoittamalla piste, kenoviiva ja sqlite3, välilyönti ja tietokantatiedoston nimi, joka on nyt cafe.db. SQLite-tulkissa kirjoitan select-lauseita, joilla tutkin tietokannan sisältöä. Tutkitaan kahviloita. Kahviloiden perustamispäivämäärät on esitetty muodossa vuosi, kuukausi, päivä. Tutkitaanpa nyt, miten tuosta saataisiin poimittua kaikki vuonna 2019 perustetut kahvilat. Niiden alkamisajankohta on siis aikaisintaan 1. tammikuuta 2019 ja ennen kuin 1. tammikuuta 2020. Tämä ei suinkaan ole ainoa keino, mutta se on keino, joka palvelee ihan hyvin tehtävän tarkoitusta. Palataanpa siis Python-koodiin. Lisätään SQL-lausekkeeseen rajaus perustamispäivämäärän suhteen siten, että rajaus muodostaa oikealta puoliavoimen välin. Nämä välin raja-arvot muodostetaan Python-kielessä merkkijanomuotoiluilla. Kyselyn on tarkoitus hakea vanhimman työsuhteen alkamispäivämäärä. Tähän tarvitaan kenttä start date, josta otetaan koonti min-funktiolla. Kysely palauttaa yhden rivin, joten käytetään fetch one-metodia. Riviltä poimitaan ensimmäisen sarakkeen arvo, jotta funktio saadaan palauttamaan merkkijono eikä kokonaista riviä. Seuraavassa funktiossa pitäisi palauttaa tilasto lupakoulutusten lukumääristä, jotka työntekijät ovat suorittaneet. Tulos tulee antaa sanakirjana, jonka avaimena toimivat lupakoulutusten lukumäärät ja arvoina työntekijöiden lukumäärät. Aloitetaan ensin muodostamalla sanakirja, jossa jokainen arvo on alustettu nollaksi. Tähän käytetään aiemmin mainitusta List Comprehension-syntaksista versiota Dictionary Comprehension, jossa listan sijaan luodaan sanakirja. Tämä ei suinkaan ole ainoa keino, mutta se on hyvin kätevä sellainen. Range-lauseelle annetaan alarajaksi 1 ja ylärajaksi max count plus 1. Plus 1 siksi, jotta myös max count tulisi avaimeksi. Sen jälkeen aletaan muodostamaan SQL-lausetta. Tutkitaanpa taas tietokantakaaviota. Tarvitsemme tietoa työntekijöiden lupakoulutuksista jossain tietyssä kahvilassa. Työntekijöiden lupakoulutukset ovat taulussa Permissions, tarvitaan siis taulu Permissions. Kyseisessä taulussa ei kuitenkaan ole tietoa siitä, missä kahvilassa kyseinen työntekijä työskentelee. Tämä tieto löytyy Employments-taulusta. Näiden kahden taulun välillä ei ole suoraa yhteyttä, vaan yhteys kulkee Employees-taulun kautta. Poimimme kyselyyn siis taulut Permissions, Employees ja Employments. Lisäksi tarvitsemme kahvilan nimen, joten poimimme myös taulun Cafes. Cafes-taulun sekä jo poimitun Employments-taulun välillä on suora yhteys, joten enempää tauluja ei tarvita. Muodostamme liitoksen taulujen Permissions ja Employees välille, taulujen Employees ja Employments välille sekä taulujen Employments ja Cafes välille. Rajaamme kyselyn kahvilan nimen mukaan. Seuraavaksi tarvitsemme tiedon, montako lupakoulutusta kukin työntekijä on suorittanut. Tarvitsemme siis ryhmittelyn työntekijöittäin. Kukin lupakoulutus koskee jotain tiettyä tuotekategoriaa. Laskemme siis eri tuotekategorioiden lukumääriä. Siihen käytetään Count Distinct-menetelmää. Tämä on koontifunktio, mutta jotta saamme lupalukumäärät kullekin työntekijälle erikseen, tarvitsemme ryhmittelyn työntekijän mukaan, joten ryhmitellään employee-taulun ID-kentän mukaan. Nyt kyselyssä on kullekin työntekijälle tämän käsittelemien kategorioiden lukumäärä. Koska on mahdollista, ettei työntekijällä ole yhtään lupakoulutusta, liitämme permissions-taulun left joinilla tavallisen joinin sijaan ja lisäämme count-lauseeseen if null nolla lausekkeen. Koska tarvitsemme erilaisten lukumäärien esiintymiskertoja, tämä äsken mainittu kysely pitää muuttaa alikyselyksi, josta muodostetaan koonti lupalukumäärittäin ja kunkin lupalukumäärän rinnalle otetaan lupalukumäärän esiintymiskertojen määrä. Tämä on siis koonti koonnista. Niitä harjoiteltiin SQL Trainer-tehtävissä 75 ja 89.
Sitten suoritetaan tämä kysely normaalisti ja haetaan kaikki rivit fetch all-funktiolla. Tutkitaanpa, mitä kysely palauttaa. Saamme listan kaksipaikkaisista tupleista. Tulos halutaan kuitenkin sanakirjamuodossa eli dict. Lisätäänpä kyselyn ympärille dict ja katsotaan, miten tulos muuttuu. Tulos on nyt dict-muotoinen. Tämä on edistystä. Lopuksi yhdistetään alussa luotu tyhjä dict sekä kyselyn tulos pystyviiva-operaattorilla. Nyt tulos on halutunlainen ja funktio on valmis. Tämä ei suinkaan ole ainoa keino toteuttaa nuo viimeiset vaiheet. Siihen voi ihan yhtä hyvin käyttää silmukoita, joissa asetetaan sanakirjan alkioita yksitellen, mutta se on ylivoimaisesti kätevin sellainen. Toivottavasti näillä ohjeilla pääset eteenpäin. Tämä oli kolmas osa tehtävän kaksi ohjevideoista. Kurssimateriaalista pitäisi ainakin teoriassa löytyä kaikki, mitä tehtäviin tarvitaan. Videon loppuosassa on tekoälyn laatimia kuvia tietokantasuunnittelijoista erilaisissa tilanteissa. Mikäli kuitenkin menee sormi suuhun, voit tulla kurssin ohjauksiin ja kysyä siellä apua. Ohjausta järjestetään sekä tiettyinä aikoina livenä Exactumissa, että lähes vuorokauden ympäri jokaisena viikonpäivänä Discord-chattipalvelussa, jonne pääsee tietokoneella tai mobiililaitteella. Kurssimme assarit vastaavat erittäin mielellään kysymyksiin, eikä avun pyytämistä tarvitse koskaan pelätä. Kysy nimelläsi tai nimimerkillä, ihan oma valintasi. Myös aikaisempia keskusteluja voi etsiä ja lukea, ja niistä voi olla hyötyä. Jos ketään ei näytä olevan paikalla, kysy silti. Useimmiten keskustelua syntyy vasta, kun joku sen aloittaa. Jos nyt kuitenkin käy niin, ettei kukaan vastaa, niin käy tsekkaamassa myöhemmin uudelleen. Vanhat viestit eivät katoa, joten kysymykseen voidaan aina hyvin vastata silloin, kun siihen on sopivasti aikaa, esimerkiksi illalla tai seuraavana päivänä. Kanavalla on myös runsaasti nykyisiä ja entisiä kurssin opiskelijoita, joten hekin voivat auttaa toisiaan. Onnea ja menestystä tietokantojen opiskeluun!